Jaha, okei, okay. No mennään ensin täältä. Täällä on yläpilta. Ei mennä sinne. Ei, joo, ei. Ei sieltä. Joo, totta. Asutto! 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 Onko se se ikkuna? On. No, siellä on joku. Se on vilva. Osuma! Saiko se tuossa puuvaneiden takaa jonkun jo? En mä usko. Osuma! Sain yhden sieltä autotallista. Tuolla nurkassa on yksi. Granaatti! Tippus. Autotallin kautta voi tunkea kans. Tulkaa vaan, äijät! Tulkaa vaan! Tulkaa vaan! Kans pois taas! Osuma! Hyvä oli. Tippunu. Joo, ei mitään. Puske ukot, mä putsasin jo ennen asti. Joo. Mä tipuin. Mä kerron kohta, kun mä oon käynyt respas. Se on se viimeis vaan, se eteenpäin vaan siellä äijä, meidän äijä on siellä. Mennään. Siellä oli siellä koppihuoneessa tässä sit oli. Tulkaa vaan. Mä olen mun naatin tuolta. Tulkaa vaan. Tossa kämpäs oli yksi vähän aikaisesti. Okei. Jarkko! Mä oon tässä. Mitä helvetti?
siellä on yksi. Ja se kuvaa tuossa seinällä. Siellä käy. En. Nyt pois. Yksi pois. Okei, joo, sumaan. Tippu! Eteenpäin! Osuma! Osuma! Hyvä paikka! Ui, saatana, mä käyn jyräsiä ja myssyn. Mistä tää haluat? Eteenpäin, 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 eteenpäin. Joo, joo, me oltiin vähän tukossa. Päälle, päälle, päälle. Säänteistä vähän. Päälle, päälle. Kuutetta. Päälle, päälle. Joo, joo. Oh. Ei se mitään saatu kumminkaan. Ui, sori. Voi vaan. Ammuiks se sit puskasti miten? Joo. Siinä oli kaksi. Mä sain toiseen ja sitten toinen ampuu. Okay. Onko mennä tuolta päädystä eteenpäin? Eteenpäin vaan. Mä luulen, että siellä seinään. Ihan ohjaa porukka. Joo, niin varma, niin varma. Sinne vaan seinään kiinni, seinään kiinni, seinään kiinni. Wow. Mä sain ikkunasta ja ei lähdetä. Osa. Mä jostain nostaa. Hei, just jotain. Yksi pois. Siitähän se tulikin.